ja sitten seinää päin. Mä yllätyn tosta aina niin paljon, että mä en oikein tiedä, miten se auto käyttäytyy. Ajelen vaan seinään. Parhaat segmentit on mennyt aika paljon alaspäin tässä. Se on ihan jees. Vähän tahmeen alku taas, mutta minkäs mahtaa, enemmän peliä vaan, niin taisin nirhasta seinään jo. Harmi. Ja ohi pumpista. Vaihteeksi se onnistuu. Se oli meinaa aika hyvä. Taas hyvä, hyvä. Ehkä mä nyt opintopihdä. Koko. Oo.
okei. Eka kierros oli vaan me. Ihan niin nopea. Edes jotain. Ajoitus tohon shortcuttiin on jotenkin tosi vaikea nyt. Se oli huonossa paikkaa. Ja aina sama viimeisen kierroksen. Perinteinen jopa. Viimeisen kierroksen bonkit sieltä. Voi voi, kun oli surkee. Eka hupi. Pakko mennä täällä. Mä en jaksa resettaa nyt. Ajetaan tää loppu. Kiitos, Laki.
yleensä aina noissa ovissa. Transitioissa. TNT on ollut aika monen teema. Ei tullut 2.5, mutta... Se on sellaista. Sitten ne miinukset. Oh.
en kääntynyt tarpeeksi. Pirulliki. Voi. Ei se mene sit kertaakaan hyvin nyt. Saakin olla nyt ärsyttävä. Voi voi. Ihan turhaa yritin tosta välistä. Menee vähän niinku... Miten sattuu nyt? Siitäkin jäi liekki saamatta. Hoho. Voi, kestäs kun on nyt kurjia yrityksiä ollut.
sitten sitä äskeisestä Time Trialista jäänyt mitään hyvää päähän. Liekittä se menee niinku aika varmasti. Ajelee sitten seuraavaksi. Toi pitää saada kuntoon. Mutta ajetaan nyt ainakin Tini-areenaan asti vielä tänään. Ja katsotaan miten siellä käy. Oh, päivän eka runi oli toistaiseksi paras tässä nyt. Kerätään nyt ne miinukset, mitä voisit Tini-areenassa ottaa takaisin. Eiku plussat. Oho. Sieltä olisi pitänyt mennä toiselta puolelta. Tää on hajonnut ihan tää runi.
4-3 kierros tosi hyvä. Paikka. Taas tuli tosi pitkälle. Ok. Eikä siinä sitten mitään. Tää paskaruni on vielä elossa näköjään sitten. Hehehe. Sellaista.
vähän vääränlainen bonkki. Lonnie Smooth. Yritti olla hyvä.
Cortex. Se vaan onnistuu toi hyppy. Se vaan onnistuu.
Jes, kato. Sieltä heilahti. Hyvät reaktiot. Se oli kyllä niinkun GG, kiitos GG:stä. Niinkun absolute garbage, mutta lukuun ottamatta Hubin elosta. Se oli niinku carried by Tini Arena Skippi ja Hubi 4 niinku ihan vitun rankasti. Paska VP nimenomaan. Katotaas nyt vähän näitä splittejä, mitä tässä oikein tapahtuu. Elikkä Hubi 4. Aika lailla niinku pelkkää miinusta. Glory Engine Labs. Sitten otettiin Hassin mokat takaisin kanssa. Oikeastaan Hassi, Oxide, Pinstrappi, Oxide, ne meni melkein niin kuin virheettömästi kaikki. OSS:ssa yhden kerran joudun käyttämään backupia. Ja Tini Arena Skippi. Tini Arena Skippi piti runin elossa. Muutenhan täällä ei ollutkaan oikein mitään hyvää. Polar passi oli hyvä. Senpä voin sanoa, eikä Dragon Pinesissa niin ollut mitään vikaa silleen. Wizard Bluffi oli hidas. Täällähän ne Mapu Pyramidin ongelmat sitten oli. Siellä tuli kaikki miinus. Tää olisi voinut olla ihan uskomattoma Easy 5-2 ilman noita Pyramidin mokia. Siis mietin, jos mä olisin saanut edes 2/3 nää pyramidit. Se olisi ollut niinku 5-2 heittämällä. Ja sitten Hubi ykkösestä pois 11-01. Siitä voisi saada pois parhaimmillaan parikymmentä sekkaa.